Grillaus kesä 2020, sen kun jatkuu ja jatkuu. Tervetuloa uuden YouTube-sarjan pariin. Puller Barbecue. Onko se hyvä se Puller Barbecue? Ystäväni sikanauta saunan kanssa grillaillaan, savustellaan ja nyt tervetuloa ensimmäisen jakson pariin jouluspecialia ja mitäs muuta joulun kinkkua. Niin. Kolme eri kinkkua, meillä on perus suomalainen, onko se harmaa suolattu? Joo, vai suomalainen tuore suolattu kinkku, se on ihan. Kyllä, sitten meillä on espanjalainen iperico, eli ipericohan tuttu kansalle siitä ilmakuivatusta kinkusta, niin tostahan se tehdään. Häh? Eikö tehdä? Teknisesti kyllä sama. Teknisesti kyllä sama. Mutta sitten meillä on ja kolmantena niin mangalitsa eli suomalaista villisikaa. Suomalaiselta pientilalta, kyllä. Mm. Eli tätä mä odotan eniten. Tässä on niin hyvä rasva. Ja ajatuksena olisi vähän testata, että mikä on jouluksi paras kinkku. Kyllä. Onko se aina toi perus harmaa suolattu, niin testataan. Kyllä. Ja millä mekanismilla, niin me ei laittaa uunia vaan me savustetaan. Pullera barbecue. Kyllä. BBQ-hengessä me savustetaan noin kinkut pois tosta noin ja testataan sitten, että mikä maistuu parhaalta. Kyllä. Mitä ite veikkaat? Kyllä mä tohon mangalitsaan luotan. Tai Iperico on mun suosikki, sä tiedät, että mä oon hehkuttanut pitkään Iperico-kinkun puolesta, niin jompikumpi. Täytyy toki huomioida se, että toi mangalitsa ja Iperico on kolme kertaa kalliimpaa kuin kyllä, perinteinen kyllä tuore suolattu kinkku. Eli nyt jos heitetään jotain hintoja tähän näin, niin mitä ne oli? 30€ kilo oli nää? Mangalitsa oli 30€ kilo, Iperico 27€ kilo ja sit perinteinen oli 12€ kilo. Niin siinä voi vähän miettiä, että mutta mennään testaan. Eli mitä me seuraavaksi tehdään? Me laitetaan tähän viilot pintaan noihin kinkkuihin. No. Pannaan nämä kaksi viilot. Laitetaan ne vähän sivummalle. Eli ajatuksena on nyt se, että kun me savustetaan sitä tuolla noin hitaasti pidetään useampi tunti, niin tosta rasvakerroksesta ei mene savulle. Eikä rasvaa nyt pois. Me ei trimmata sitä varsinaisesti, me leikataan vaan tonne sellaisia viiltoja, että me saadaan sitä rasvaa tonne savuun tonne rasvaa alle. Rasvaa meillä on jo tarpeeksi. Eli nyt näet Mr. Sikanauta, tuo lähemmäs kamera. Oi saa, kato! Oh. Jätetään tätä verkkoa vähän tukemaan tonne, kun menetään tänne. Oi kun nätti rasva tässä Ipericossa. On kaunis. Nätti rasvakerros. Vitsi. Tässä on tällainen sentin rasvakerros nyt päällä, mutta tässä vaiheessa me ei lähdetä sitä trimmailemaan. Se pitää ton lihan kuitenkin vähän mehevänä ja auttaa siinä sitten. Verkot pois tuolta. Tässä on siinä. Jätetään toi verkko vielä päälle vähän antaa rakennetta sinne, mutta. Kauni. Tuommoinen nätti viiltopinta. Ei muuta kuin he käydään lyömässä savustin tulille. Käydään laittaa savustin. Tähdätään 100 asteeseen. Vedetään 100 asteessa. All night long. All night Texas, all night long. Omenapuu, kirsikkapuu, savu, semmonen kevyt hentonen. Ei me haeta mitään tönkkösavusta. Kunnon hiilillä. Sanotaan näin, että tää jakso, ja kerrotaan tässä samalla, että mikä tässä on Puller Barbecue ideana, niin rakkaudesta lihaa. Joo. Savustellaan erilaisia lihoja ja me kuvattiin grillauskesä 2020, niin tuli vähän. Mut me tehtiin oikeesti vitsiä sikanaudakaan aika montakin lähetystä kesällä. Me grillattiin burgereita eka kerran, kyllä, ripsejä, kolme erilaista ripsiä. Mut tässä onkin se, että vitsiporukka on eri kuin YouTube-porukka siellä. Kyllä. Niin nyt tehdään YouTube-porukalle pulpulle barbecuta. Nyt saa mitä tilaa. Kyllä, pyritään pitää siinä yksi liha per jakso. Joo, ei mennä niin sekas. Hei, nyt lähdetään pihalle, pannaan kamanderi tulille ja pannaan mötikät sinne. Yes. The mother. Tässä on niinku ehkä paras sytyt ikinä. Kuinka? Luftlaiter. Lähdetään lämmittämään. Lähdetään lämmittämään tuota hiilen reunaa ja kun se alkaa syttyä, niin sit vedetään toi
putki vähän ulos siitä ja puhalletaan ilmaa. Kyllä, kyllä se 2022. No niin, nyt alkaa syttymään pikkuhiljaa toi. Vedetään vähän irti ja antaa puhaltaa. Me ollaan avattu ilmaottoaukko täysin täältä, puhaltaa alhaalta ilmaa ylös ja hiilet lämpeen, saadaan hyvä liekki aikaiseksi. Luftlaita. Luftlaitterilla. Luftlaita. Se alas. Joo. Se on alhaalla nyt. Voidaan se panna tohon. Joo. No, toi tää on kaveri. Passatte takaisin. Panaatko tää ylös? Vähän lähemmäs. Se siihen päälle. No. Se on siinä. Niin, eli joka mötkö on laitetaan oma anturi kiinni. Meillä on sitten lämpötila tossa. Joka lihaklöntillä, niin oma henkilökohtainen lämpötila. Yes. Eli tosta vaan. Ja panaatko tohon. Meillä on jo 44 asteen. Panaatko tohon lihan keskelle. Ja tosta noin. Mennään sisään ja tohon. Hyvä. Grillilämpö, ensimmäinen, toinen, kolmas, 4-5. Me tähdään sen 7-7. Mikä oli 6-6? Pönttö. Kansi kiinni. Ja sitten pystyy yhdistämään ton puhelimen tohon lämpömittariin ja se hälyttelee, jos menee yli. Helppo. Lähdäänkö? No ei mitään, yöunille. Lähden nukkuun. Yöunille ja sitten se huutelee sieltä, jos tarvii. Yes. Katsotaan aamulla, kun on lihat valmiit. Tähän sopis se 10 hours later. 2000 years later. Olkaa hyvä. Käydään tuntia myöhemmin. Mitä täällä on? Varotaan, ettei lyö käsille toi savutorta. Taivas. Aika jees! Keep on rockin' in the field. Päätä tekee kuoriutusta. Kuorutus. Pannaan vähän mausteita. Pistää vähän mausteita korppujauhon sekaan. Rubia. Siinä on valkosipulia. Joo. Paprikarouhetta. Mustapippurirouhetta. Vähän chipotlea. Ei mitään muuta. Dijon sinappia. Mä lähden Dijon. Ottaa tästä tätä rasvakerrasta pois. Sieltä alkaa paljastua aika kiva. Onpa kiva savu tulee kyllä tosta. Joo. Se on tässä pinnassa hienosti. Ja tässä näkee, että tämähän tätä smoke ringia. Sä voit siitä ottaa vähän lihaa jo. Ja mä voin ottaa. Kokeilla. Jumalauta. Mä oon vähän semmonen rasvaystävä, niin jätetään tuohon kuitenkin pikkusen päälle sitä. Vai mitä? Jätetään. Ei lähde pilaa tätä makua, niin laitetaan ihan pikku kerros. Siis toi maku, mikä tossa iperikossa on. Joo. Herran jumala. Se maistuu iperikolle. Se maistuu iperikolle. Kevyt kerros. Perinteistä. Korppujauho mausteseosta pintaa ja se on aika lailla valmis kuorotettu. Se on siinä. Laitetaan grilliin pari sataa astetta ja varmaan parikymmentä minuuttia menee. Se on siinä. Lähdetään rakentaa kuorrutusta näille. Heitetään tonne. Vähän on lämmöt noussut. 150-200. Lähdetään tekemään kuorrutusta. Sieltä vielä yksi mukaan. Laitetaan se äkkiä kiinni, ettei mene liian kuumaksi. Noin. 15-20 minuuttia ja sitten palataan siihen. Noniin, Se olisi siinä. Mitä me tehtiin, Jonttu? No mitä me tehtiin? Me otettiin ne pois niistä. Täällä on itse asiassa nyt, tää pitää esitellä. Joo. Pirkkakinkku. Meillä on kontrollikinkkuna täällä Pirkan pikkukinkku. Tääkin on nyt käynyt tuossa. Se on savustettu. Se on nyt vähän käynyt savussa tässä. Ei kun tääkin oli savustettu pirkankinkku. Ja meillä on nyt siellä siis iperiko, mangalitsa ja kotimainen harmaa suolattu. Sitä perinteistä joulupöytä. Ja sitten on pirka pikkukinkku. Kyllä. Ja Kamanderissa valmistettiin. Sulla oli lämmöt yön aikana 8-10. 85, joo, sinne 115. Joo.
se vähän seilaili siinä ja kävi ja näistä meni noin 10 tuntia vähän reilu. Sen jälkeen jätettiin vetäytymään, laitettiin kuorrutukset pintaan ja nyt ne olis siinä. Otettiin aika hento tommonen väri tohon kuorrutukseen Commanderissa ja sit varsinkin noin erikoisemmat kinkut puski vielä sen verran nestettä läpi sieltä, että ei saatu semmoista rapsakkaa pintaa, mutta sillä lailla jähmetty toi kuorrut. Mut sieltä kun lähdetään liikkeelle, niin ekana meillä oli Iberico. Kyllä. Mangalitsa. Vai onko tää kotimainen? Tää on kotimainen. Ja tässä on mangalitsa ja sitten on pikkukinkku. Kyllä. Hei, ole hyvä. Lähdetään kokeilemaan. Lähdetään laissaan. Hyvän näköinenhän se on. Kato, kun on tullut hyvä savu sinne. Se on kerännyt vähän savua. Väliin. Eli puhutaan smoke ringistä, toi punainen, mikä näkyy tuossa lihassa. Aika jees. Kyllä. Tykkäätkö mun kinkun lämpimänä vai kylmänä? Mä vedän lämpimänä. No niin, ot iskeä sitten mestari kiinni. Otetaan tuosta pikkupalat. Kertoo meille. On se aika paljon pehmeämpää kuin normikinkku. Ei varmaan mitään, se on suomalaisen harmaa kinkku. Ei mitään. Ihan jees. Ihan jees asteikolla. Otetaan kotimaista. Otetaan kotimainen tästä. Itse asiassa niin mangalitsa, tuo villisikahan kanssa kotimaista. On. Kotimainen lihakunnia. Kyllä. Lähdetään leikkaa tätä. Ja siellä näkyy, se on ottanut savua. Tää on se perinteinen joulupöytäkinkku. Kyllä. Ei tääkään huono. Ei. Noin. Oi. Aika hyvä savu. Oh. No. En mä sano, että tää on huonoa. No ei huono, mutta kyllä niinku huomaa rakenteesta, että on paljon. On vähän kuivempi kuin. On. Kuivempi kuin toi edellinen. Helvetisti vaan mun sinappiin, niin se menee. Otetaanko viimeinen? Otetaan viimeinen. Tää on mun lemppari, viljusika, mangalitsa. Se on hyvän näköinen. On kivan näköinen. Todella hyvän näköinen. Ai saatana. Sekin on kerännyt vähän väriä tossa. No. Se on hyvä smoke ringi. Mauta! Mun on nyt oikeesti aika vaikea päättää tän ja Iberikon väliin. Onhan tää. Pakko ottaa tosta testin vuoksi niin yksi. Ai vittu, vertaan tohon kotimaiseen. Se on varmaan oikeesti parasta suomalaista possua, mitä saa. Pirkan pikkukinkku, tää oli valmis. Se on valmis. Se on kätevä. Tää on todella hyvä ja ei tarvi nähdä näin vitusti vaivaa. Ei. Eli nyt tulee se suomalaisen joulupöytäherkku. Hei ja ensimmäinen... Ajattele Jaakko, miten oli helppo kinkku, kun otti vaan sieltä kylmäaltaasta. Noniin. Ensimmäinen asia, mikä tulee, niin tässä ei ole sellaista rakennetta niin kuin näissä muissa. Ei ole tommosia ikäviä niin kuin rasvoja tai, niin. Tai mitään jännekohtia tai edes lihassyitä, kun tää on tämmöstä tasasta. Joo, sen saa niin tasaiseksi, niin kiva levittää sinappia siihen. Oho. Noin, siitä näin. Siinä on mukava napsakkakuori. On napsakkakuori, on niinku palvattu. No. Mä en tiedä, vedäks mä niinku fairipaivoa vai? Älä nyt. Otanko tosta verrokki? Maistaako ero? Oota. Mitä vähän tummempaa. Aika vaikea sanoa. Hei! Nyt pitäis vaan laittaa parhausjärjestykseen. Joo. Äärimmäisen hankala. Todella vaikea. Joo. Iberico, mangalitsa, kotimainen ja pikkukinkku. Mä en kyllä osaa sanoa. Ehkä se menee, joo. Kyllä se Iberico vie. Siinä on semmosia tosi hyviä kohtia. Rasva on niin makeena. Joo, se on eri makuinen. Iberico, mangalitsa, aika lailla tasoissa. Aika lailla. Kotimainenkin on hyvä. On. Ja varsinkin toi valmistustapa, niin se säilyy kuitenkin mehevänä, siitä ei tuu semmoista Toi ihan eri makuinen kuin uunissa. On. Nää oli 77 sisälämmössä kaikki. Kyllä. 7-5.
sit toi rakenne on näissä ihan erilainen, missä enemmän rasvaa. Ei muuta kuin hei, oikein hyvää joulua. Sano hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua ja jouluodotusta ja syökää kinkkua ja muistakaa kommentoida, mitä lihaa te haluatte, että me tehdään savustimessa ensi kerralla. Sano ne vittu säkin jotain. No jotain, jes. No niin, tota. Nähdään ensi jaksossa, moi. Mm. Toppahan on semmoista kinkkua lattia. Jaa. Jahas, missä sä taas laittais liikenteeseen? Mun mielestä lähetään tästä. Tää näyttää kaikista herkullisimmalta. Meenat sä? Okei, okay, musta nää kaikki nää näyttää, mutta sanotaan näin, että mä veikkaan, että muissa on vähän enemmän maku. Tämmönen paksu saanapalaavi. Ihan jees, hyvä. Mun mielestä aika kumimainen. Vähän semmonen kumimainen, tää on niinku... Jos pitäisi tehdä niinku ikkunaremontti, niin mä melkein voisin spruuttaa niinku niihin saumoihin silikooniin. Tätä. Mun mielestä tämä on ihan lauantaa makkaraa. Joo, saunapalaavi se on. Joo, tuo on tommonen... Tuo menee niinku... Ota siitä seuraavaksi tuota. Tää tästä. Joo. Tää on se perinteinen vissiin. Se on perinteinen harmaa suolattu. Harmaa suolattu joulukinkku. Suomalainen. Hyvä. Onko? Sehän mennään niinku valovuosi eteenpäin tuolla äsken, jos ne niinku on niinku molemmat kinkkuja. Mm. Tää on semmonen niinku, tässä Tanneli isä on laittanut joulukinkkuu perheellensä silleen. Niinku, no on tää vähän spesiaalinen. Semmonen, ehkä vähän semmonen. Saat sä savumaan sieltä? Pari päivää siinä menee. Ujosti. No, mun mielestä se on aika voimakasta. Mm. Sitten jatket seuraavaksi. Otetaan Oonakko ja Jukka Renny vielä syvän. Kyllä nyt mä haat käyn. Koko rahalla Savu. Noni. Ja seuraavaksi Iberico. Iberico. Espanjalaista Ibericoa. Nyt aletaan mennä niinku HC:n ja Mellin. Tätä voittaa vähän reilu. Voi luoja. Sitten on just niinku Tammenterholla syötetty ja just näin. 25 vuotta meni, että pääsi maistamaan kinkkua. Tää on hyvää. Onko? Ei tää niinku joulukinkulle enää se maistamaan. Siis tää on hyvä. Eihän siis toi... Tosi tämmönen pehmeetä. No, näinkin paksu palani. Uppaako lakko? Hei, tuleeko rehellisiä mielipiteitä? En tiedä miltä näyttää. En tiedä miltä näyttää. No niin. Ota toisen palan vielä. Ja sitten äijät viimeisenä grande finaale, niin Mangaliitsa, suomalaista villisikaa. Eli siitä sitten viimeisenä ei vähäisempänä suomalaista villisikaa. Suomalaista? Kyllä. Tämä on vähän suolaisempaa kuin nämä muut. Joo. Ollaanko päästy niinku kinkun alku lähteä? Nyt ollaan. On se tää vaan. Toi läskikin on semmoista niinku ihan makeeta. Ettei tuu semmoista makkarakasta palasta. Se on ihan eri taso, siinä on makuu. Tää on niinku ihan käsittämätöntä. Hei nopeesti ennen kuin pääsitte nyt videolle, niin paremmuusjärjestykseen nämä neljä kaunokaista. Päädys on kaikkein parhaimmat. Nää on kyllä tosi vaikea valita näitä. Mä kyllä sanon näitä vähän. Niin, kumpi? Vissiin näitä. Mangaliitsa vai Iberico? Tuo. Ollaan kaikki yhtä mieltä, että se on tuo. Mm. Otan tästä vielä yhden testin. Hei, te kun ostatte nyt joulukinkkuja, niin maksasitteko 30 euroa kilo tosta vai tää kotimainen perus niin 12 euroa kilo? Onko sen arvo? Onko se arvo näin? No on. Sanotaan, että nyt meillä on muikkeen syö lihaa, niin se on minä yleensä sit, kun sen kinkku joutuu vetää sitten niin. Syömään. Niin, kyllähän mä nyt sit siinä tapauksessa. No mitäs makepena? Onko se vörtti? Kolminkertainen. Mä ehkä tää lähtis. Niin. Siis on tää on. Kumpi, Iberico vai Mangaliitsa? No, nyt kun mä maistun molempia, niin kyllä mä oon tähän Ibericoon. No niin. Jätkät on Mangaliitsa. No. Lippu sinne.